Tunsiksä sä tuon? Se oli se uue fiskaalin rouva. Me kuljettiin sen kanssa kansakoulussa samoihin aikoihin, vaikka se on enää tuntevina hankahan mua. Se on niin ylpeä. Se oli jo silloinkin vähän ollakseen. Kahto, kun se isä oli kunnanjohtaja ja setänsä oli ehdokkaana vaaleissa, vaikka se mihinkään päässyt. Se oli aivan liika rehellinen mies politiikkaan. Ne oli aivan eri maata tämä rouva isä ja sitten se Pentti. Olisiko se sitten ollut siinä, kun tämä Pentin rouva sairastui syöpään melko nuorena? Se kyllä ihmistä opettaa, jos ei ole elämä liika helppoa. Mutta tämä fiskaalirouva, silloin elämäkö silkki. Oisittapa nähnyt senkö ne muutti tuohon. Niillä oli niin fiinit mööpelikki ja kaikki. No älkää vai uskoko. Mä sepustin fiskaalieukot ja pentit ihan omasta päästä. Kurja sanoa, mutta semmoistahan se justiin tahtoo olla. Sitä ollaan puhuvinahan ihmisistä ja niihin asioista, vaikka justiin mitään niistä tiedetäkään. Luullahan vain. Joros onkin vähän niin kuin markkinahattara. Pikkunen kipeinen jotakin, johon pumpattu raakasti ilmaan, niin että on saatu näyttää komialta. Ja se maistuu makialta semmoisen suussa, joko siihen oppinut ja makuuhun päässyt. Mutta kyllähän juoruaminen hopainen harrastus on. Siihen pitää vain jokaisen osata suhtautua, eikä ottaa niin liika vakavasti. Jos sulla on hyvä rinki, jossa jokainen värittää juttua aina pikkusen, niin silloin voi jo pienenkin kierroksen jälkeen saa juttunsa niin mehevänä takaisin, ettei sitä enää omaksensa tunne. Ja voi polkia listiä pelkillä luuloilla kauan aikaa. Oikeastaan juoruamisessa onkin kyse taiteen tekemisestä. Vaikkei kukaan mitään apurahoja ole siihen tainnut vielä hakijakaan. Kun se on kahto niin, että luovuus, se on ihmisessä luontaista. Ja toisissa se on vain saanut tämmöisen ilmaisumuojon. Ja pitäähän sitä ihmisen saa ihtiänsä toteuttaa. Muutenhan sitä aivan näivettyy. Jos sulla olisi tarvetta saada itsellesi uusi harrastus, niin mä voin nyt pikkusen neuvoa sua, miten pääset tässä niin kuin alakuun. Lähdetään liikkeelle siitä, että lasket itsesi rennoksi ja rupeat kahtelee ympärilles. Naapureista on hyvä aloittaa. Ei tarvitko kun sä seuraat niiden kulkemisia tai jonkun vieraan käymisiä, niin aina voi lähteä olettaa jotakin. Kyllä sitä luova ihminen aina jotain keksii. Ja ihtiänsä kannattaa kans kuulostella, kun omista sisuksista sitä kuulkaa löytyy ihmistä joka lähtöön. Ja sit on sitten hyvä soveltaa muihin. Mä luulen, että näillä eväillä sä pääsekin jo tämän luovan harrastuksen alakuun ja mukahan juoruakka ja ukkoin pimiä hämpili.